Joo, se on torstai ja elämän eka tettiviikko. Mä nyt näytän tällaisen hyvin mielenkiintoisen työtehtävän, mitä mä oon tässä esimerkiksi saanut kaiken muun hilpehöörin ohessa, niin kuin vaikka luita on rekisteröity. Esimerkiksi joutsenen ja apinan kalloja on pidelty käsissä ja metallisista, sellaisista alumiinisista rinkuloja, joilla on semmoisella leimasimen lyöty niin kuin vasaralla numeromerkintä, kun ne menee johonkin rasvakeittokäsittelyyn ne luut, niin sit siellä on mukana se kiekko, missä on se numero, niin sellaista on tehty ja on tehty Excel-taulukointia nilviäisnäytteistä, mitkä on kerätty Ahvenanmaalta syyskuussa 1975. Sitten on tehty kirjoihin selkämerkkejä ja jotain kirjoja tarkistettu, onko niitä jossain keskuskirjavarastossa, että jos siellä on, niin sitten kirja menee tunkiolle tai polttoon hävitykseen, ja jos siellä ei ole, niin lähetetään sitten sinne. Ja tämmöistä hommaa. Ja vähän on geeniä tutkittu, ja mitä täällä Helsingin luonnontieteellisessä museossa nyt voikaan oikeasti tehdä kaikkea ihmettä. Ja joo, mitä muuta. Oli tässä vielä jotain. Niin, sitten siinä luuhomman yhteydessä noita pikkulintujen luurangoista silmänympärysluita eroteltu, koska ne ei sitä rasvakäsittelyä kestä, kun on pieniä ja hentoja, niin niitä kerätty talteen. Ja nyt mä oon tossa vähän hyönteisiä. Nää on Argentiinasta kerätty 86. Tosta on niinku otettu hyönteinen ja laitettu tommoseen merkkiin tonne. Sitä nyt tässä. Tänäänhän täällä ei ollut oikein ketään, kun niillä on joku suuri tärkeä kokous. Niin mulla on vähän niinku kämppä tyhjä täällä nyt. Melkein ainut on ollut. Että aika hieno juttu. Joo, mäpä näytän nyt tällaisen hienon hyönteislootikon. Tää on tosi tärkeä taito elämässä. Saa tehdä hyönteislaatikon. Sitten laitetaan naulalla tuo pohja kiinni, ettei se mene perseelle. Ja sit kun niitä hyönteisiä siellä on, niin ne saattaa vähän räjähdellä sitten, jos se kuivaa, niin se saattaa se lähteä pois se pahavi. Perkele, nyt meni tää naula ihan vinoa. Nyt tämä... Ei siinä mitään koosteeseen taas materiaa. Joo, Yle Suomeen mä oon tässä kuunnellut, kun mitäs se parempaa. Ja joo. Voice crackia vaan lisää. Mut joo, tää nyt mene ihan ykköselle, niinku taas toi labyrinttipelihän meni heti, kun oli kamera kuvaamassa, niin se onnistuu saman tein, mut tässä nyt tuli perus. Mut joo. Näin yksinkertaista on siis tehdä tämmönen hyönteisboksi. Näitä on tullut tehtyä nyt varmaan yli 50 jo. Joo, Kampin pippurissa kävi eilen syömässä ja sinne mennään varmaan tänäänkin. Kohta puoli. Tämmönen kasana. Nalta Boulevardille. Tää on hyvä pitää mielessä. Ja sitten taas itä-länsisuunnassa ne rajatiet on oikeastaan niin kuin Mannerheimin tien sekä Hietalahden katu. Tähän neljään se suurin piirtein rajoitus ja Kampin alue. Kampista puhutaan, no lähdetään käymään, minkä näköinen se Kampin kylä on. Murperkele. Aika ironista kyllä sinänsäkin, että mä oon tässä nyt kohta viikon möllinyt tuolla tutkintapuolella, niin nyt ekan kerran täällä näyttelyssä. Vähän noit mammuttiin mä tosiaan kerran vilkasta, mut en mä silleen. Joo, siinä taitaa olla joku kiinalainen käärme viinaksi tulossa. Mut kyllä se heti niinku eri silmällä näitä systeemejä, kun on ollut tuolla katsomassa, missä noita elukoita täytetään ja mitä muuta tässä tarviikin tehdä, niin ei sitä ole koskaan aikaisemmin ajatellut, miten laaja-alainen homma tääkin on. Nyt sitä miettii jo ihan eri tavalla taas sitten. Joo, kävin siellä Kampin pippurissa, pirun hyvää kebappia, kebappibuffetti. Sen verran arka on kuitenkin julkisella paikalla kuvaamaan, etten nyt ruvennut siellä mitään täydessä paikassa höpäjää. Ja mä olin äsken tuolla lintujen osastolla, siis rengastustoimistossa, ja jotain papereita katsoin, missä oli tavoite rengastustietoja, ketä on rengastanut lintuja ja mitä, ja niitä arkistoon. Niin siitä löytyi Linkolan Pentin jotain juttuja, ja rupesin puhumaan niille, niin ne näytti mulle kirjeen, minkä se Pentti lähetti mukana. Ja sehän olikin hyvää tekstiä, se siinä se tosi hieno se käsiala, semmonen vanha ajan
oikein kunnon vanhaa ja kaunokirjoitus, että en mä siitä puoliinkaan tajunnut, mutta se päättyi sanoihin, miten se oli, murheellisin terveisin, Pentti Linkola. Ja jotain se puhui suunnilleen taas jäätiköiden sulamisesta, että kyllä se jaksaa näköjään tollasessakin asiassa laittaa vielä sitä sen elämän ainoa iloa ja suolaa, eli maailmanlopun varttumista. Joo, se oli tietysti asiankuuluvasti tehty jollekin sen laskun taakse kirjoitettu se kirje. Ja, no sitä mä ihmettelen, että se ei ollut Tervalla ja Kotkan sulalla kirjoitettu, että siinä oli kyllä ihan nyt Pentiltä lähtenyt moraali jostakin kumman syystä hetkellisesti livohkaa, sillä se oli ihan kuulakärkikynällä kirjoitettu. Mutta Linkolan Pentin, en ole ikinä tällaiseen turhaan paskaan sortunut, mutta nytten, koska Linkola on niin hieno ihminen ja pidä häntä kuitenkin edelläkävijänä loppujen lopuksi, niin ihan tälleen hipelemästä paperia, koska tiesin, että Pentti on koskenut siihen. Koskaan en ole ketään julkista sillä lailla kohdellut, että hänen koskemiaan papereita pitäisi ruveta oikein siinä silittelemään, mutta tällä kertaa ihan tosissaan niin nyt tein silleen, koska mutta mulle heti tuli mieleen, että pitäisikö sitä laittaa penalle joku kirje tai savumerkki tai kirjekyyhkynen, että mä voisin lähteä morjestaa sitä ensi kesänä. Ihan oikeesti, mun mielestä olisi hieno käydä Sääksmäellä, vai missä se oli. Onko tämä mandariinisorsa? Toi on lunni. Kyllä minä jotakin tiiä. Ja tuolla on joku matikka. Joo, minä lähden nyt himaa täältä. En mä muuta kuin vähän pyörähdän tässä, kun on luppuaika. Täältäkö sitten? Joo, täältä mennään. Eiku, mitäs täällä? Täällä on näitä mammutti. Tuolta minä itse asiassa just. Joo, tällä. Tänään on harjoitettu kanssa viina läträämistä 80 rossasta. Että on pitänyt ottaa tuolta hämähäkki neyte ja laittaa sinne tuommoinen etiketti ja viinaa päälle. Ja on sellaisella pumpulilla kiinni. Tuolla on vanha etiketti, niin siinä vaan lukee se latinankielinen nimi, niin siitä uustilalle, että 80%. Joo, nyt se on sitten tetti loppunut, niin lopussa nyt vielä oikein tänne näyttelyykin itse asiassa tutustunut, että on se huvittavaa. Viikon mie olen ja viimeiseksi tunniksi, no puolitoista tuntia mulla oli varattu, mutta siinä nyt piti tehdä semmonen opon tehtävä vielä ton. Piti haastatella yhtä työntekijää, niin menikin siihen puoli tuntia, niin tunti nyt jäi aikaa pyöriä tässä. Kaiken lopuksi tästä näkee hienosti täältä majasta tonne. Joo, tuolla mieton sermin takaan istuksen perkele. Kivoi ketun nahkoja. Näistä tulee hyvät pilkkilapaset talveksi. Nää on oikein hyvin lämpimiä karvasi. Se meidän tomppakin välillä on niin huonosti, kun se hyppii pöydillä ja ties mitä kaikkia kauheuksia, niin kyllä sitkin tämmönen pitää tehdä seinälle. Joo.
No, ihan niinku meillä Vestraskin tämmösiä nalluski. Näitähän meillä on siellä Vestras paljon, näitä Tompan sukulaispoikia. Ihan oikeesti. On. Suomen yksi vahvimpia kanto. Ilveksivä. Joo. Kiva tuommoista karhuta, että perkele. Mauri. Mennään syömään. Ei Pekka. Mennään leikkimään. Mauri, mennään syömään, saatana. Pekka, ei mennä. Ihana elämä varmasti tollasella, ei voi muuta sanoa. Joo, täällä on näitä varhaisia tuotoksia, niin kuin näkyy, niin kirahvi pyllistelee siellä puuosat. Siellä on kyykäärme alkoholissa ja tässä näkyy vanhaa kuvaa. Täällä on tää museohistoria. Aika jännä kyllä sinänsä, että en ole käynyt varmaan ala-asteella muistaakseni viimeksi on käynyt. Olisinko mä ollut sellainen 3.-4. luokkalainen, muistelen kun viimeksi on käynyt. On siitäkin yllättävän kauan. Nyt sitten tälleen sopivasti tuo tutkintapuolella pelkästään melkein vaan. Joo, tämmönen.